Laita kuule nätisti se sun naisten pistoli sinne kuule laukkuun ja kädet ylhäällä ulossa. Näin mäkin mietin. Se olisi niinku kaikille paras ehto. Mitäs sanot? Mitäs sanot sä lähdet pikkusakot ja 20 kuukautta tuomiota? Niin. 20 kuukautta? Se on aika pikkuinen. Sä oot kumminkin lähtenyt, sulla on laiton ase, sä oot tää lammuskellu ja sä oot tota noin niin kidnappannu siviili. Niin se on aika pikkukakku. Vittu kun pääsärkeä, niin saatana ei saatana. Joo, kyllä saat muranan sitten vielä kaupan päälle. Tuu nyt vittuun niin. Sieltä kädet ylhäällä kyllä, vaan. Meillä olisi vähän muutakin tekemistä. Vittu, mulla on kurkku kipeä. Meillä toi R lähtee yhtään. Niin. Mitä sä sanot? Korona. GG. Kun ei tässä nyt jaksaisi koko päivää. Siitä pois. Mä en noista teiseristä kyllä tykkää. No, voimme sen vaihtaa. Niin. Ei sitä vaiheta minnekään. Jäät mieluummin tuota luotiaiko teiseriä. Kyllä noin kummilla oli aika vitusti sattuu enemmän kuin toi teiseri. Kyllä sä oot nyt pitkittänyt tätä jo niin kauan, että... Noni, ota se pyssy nyt pois vaan. Sori, että mulla ei sulle oo pähkinää, mutta tuo on kyllä pähkinää vielä sullekin sitten. Hyvää päivää. Joo. Ei jumaliste. Kappas! Mites se nyt näin? Saakutti. Nyt sä kyllä tuota... Tää oli tyhmä ryöstä. Joo. Nappas mut siitä torin vierestä kämpästä, ei jumalauta. Sulla on kaikki hyvin. Mulla on kaikki itse hyvin. No niin. Yes. Kiitoksia. Kaikenlaista. Me oltais päästetty se niin helpolla. Itse olisin varmaan suostunut tulla siihen. Mm. Näin se taas kato. Onko mä niinku vapaa lähtemään tästä? Kyllä. Ujuma. Kiitoksia ja päivän jatkoja. Juu. Joo, ei mitään tuota. Mee vaan. Juu, kiitos. Päivää. Yes. Sori, että mulla ei sulle oo pähkinää. Otat vaikka ton ryöstäjän auton kuule. Sullekin. Ussi. Tahto okay. Kävellä. Moi. Juu, kiitoksia. No niin. Jaa, meniköhän se... Tipahtiko se maa? Yksi? Mihinköhän sitä on osunut, kuule? Nyt on kuule auto lukossa. Mm. No sit, se on henkilökohtainen voi. Ei... Paska. Mihinköhän sitä on kuule osunut, perkele? Ai, nyt kävi kyllä huonosti. Voi. Miksi me ei nyt sovittaisi, että alettais tästä ampua, ettei tarvitseeksi? Ehkä ottaa takaa jo ja sit vasta ammuntaa. Eikö se ois niin hyvä täs vaan alkaa? Noniin, let's go! Joo, panttivangit oli ok. Noniin, hyvä. Toi on ihan paska auto. Teidän perässä sitten sori, tulee tämmönen, onkohan tää panse, että tuo on kyllä pähkinää, en tiedä onko se nyt teku. Moi, harmaa. No mutta moi, Wet Day Dreamille. Kiitos paljon 2 kuukauden riisumista. Mitä ei. Tai anteeksi, en voi olettaa sukupuoltasi. Mitä henkilö? Yks vois vähän mennä taaksemmas. Oletaan semmonen luova tila. Menee muuten säädöksi. Yes. Tarvii reissata kouluun nyt parin viikkoon 60 kilsaa per suunta. No hyi saatana. Hyi helvetti. Joo! Ja koulu on parin viikkoon. Täällä on nyt heti kuukaudeksi koulut kiinni. Hyi saatana. Missä kaikki muut yksiköt on? Skutore vähän kolaroo tosiaan. Moi vittu. No me ollaan vielä peräs. En
epäilyllä savuttaa auto. Mä luulen, että tää menee kuule kohta sitten ampumiseksi. Tää menee, ei siinä siinä kohtaa kyse. Kun olla menee rikki tuo auto, niin... Noni, noni. Ja heti! Vittu heti! Kaikki epäilyt maassa, jokainen ryöstäjä. Näin! Paskat nippu! Eiks me nyt voitais aloittaa siinä vitun vankilasta ampumista, kun eka aletaan joku vitun takaa jo tähän näin. Voi vitun näijät kyllä. Siinä ei oo mitään vitun järkeä. Hei, niitä oli kolme ryöstää, missä yksi meni? Totta, sillä yhdellä oli ne siniset vaatteet. Se jatko matkaa, otas... se jatko matkaa. Meissä autolla, niin mä voin kattoa tämä. Joo, mä lähden autolla. Yksi jatko jaloin, katsotaan teitä. Mopoauto tuli tänne näin, mikä tää nyt on? Ai eli jo. Hetkinen, täällä tulee joku autolla vasta. Toi musta. Se on varmaan siinä. Sen mä näin, että siellä oli jotain sinistä vaatetta. Mut sieltä pääsi yksi. Oi paska. Se joo, sen mopoauto, se on ihan varmaa se. Se pörrää täällä ja... Miten Jussi, päivä on mennyt? Hyvin on päivä mennyt. Tässä vähän nautin lonkeroa. Mä epäilty karkuun. Millä se lähti? Ei sulle oo pähkinää, mutta tuo on kyllä pähkinää vielä sulle. Tossa se vetelee vielä. Yes. Nyt lähtee tosta keskeltä tori olevasta väylältä. Nyt ollaan torilla. Ihan paskaa. 3-5 peräs. Itästä lähetään ajaa nyt. Ketä on itäsellä jossain kauempana? Minä on tulossa 01. Joo. Mitäs onko se tulos itästä? Joo, on tulos, mutta niillä on ihan jäätävän paska auto. Semmonen voisi sanoa pakettiautos jopa. Joo, mä jään tänne oot. Veti Uukkarin takas kaupunkiin. Lähtiks joku vuorosta? 6-6. Se vaan hävisi johonkin. Tuottaa silleen nyt mitä sattunut. Millainen tilanne? Ei mikään paha, että se on saattu niin kyllä pieni kolaari ja sitten oottelen ensihoitoa. Vähän tsekkailen tilanteet. On sit Risto valmiin, että jos... Joo! Ajoitti ikkunan jo aseella. Joo, pian saattaa tulla luotia. Joo, kyllä sitä tulee. Sen mä voin luvata. Annetaan vaan kato hopeeta. Miten ne nyt oikein vittu ajelee? Se ampuu ihan pian, se himmaa tohon, se ampuu ihan pian. Pysähtyy, noni! Jollain on vittu utsi messis. Mä otan ton utsiäijän. Se otti sen kädestä. Se otti utsin kädestä. Ootte sitten niinku pysähtyneenä siellä? Joo, nää juoksee jaloin karkuun. Okei, mäkin tuun sinne. Nyt lähti GTA-lataukseen, noni. Kattokaa, silloin joo, vittu mikä tykki silloin seläs. Pysy vaan perässä, Risto, jos saa vaan tulee, niin... Joo, mä oon ne kahden peräs! Meitsikin on tässä ihan perseskin. Toinen vetää ton utsin pian.
Pysähtykääs siis nyt kuule! Pääseekö lisää partioita liittymään nyt aikaa? Pysähtykää suosiolla! 01 on taas tulos. Vittu. Okei, okay, se veti ase. Tässä mennään kovillasi. Jatkaa pysähtykää! Siellä, jatkaa siellä. Jatkaa maastoon vuorille juoksuun, me juostaan perässä alla jalkasillaan. Joo, tuo yks otti aseen, tuo joka tuossa edempänä. Joo, mä oon heti valmis ampumaan. Kolmannen tulos taustuu, eiks? Joo, kyllä tässä nyt tarvitaan tukea, kun juostaa kutsiäjien perässä. Ootko te ihan täällä vuoristossa päin? Joo, mitä 01 sanoo, jos lähtee uimaan? Eiköhän sinne. No, mitä helvet? Ja sitten kädet ylähä kuule! Vai nää tottele? Ei ne tottele. Ei viitti ampuu varoitusla. Mene se toisen perä, mä menen tän toisen. Kädet ylös, Kloppi! Jos ei kädet pian nouse, niin mä ammu! Täällä vuoren pää. Kolmasta päin. En tiedä uskaltaaks vaihtaa taseri. Se olisi ihan taseri ampuminen. Ja sitten loppuu! No niin. Mä sain yhden kiinni. Etkö sitten tee mitään tyhmää? Juhu. No niin. Leijonne. Niin justihi kuule. Pistäs kädet selän taakse. No enpä mä pysty laittaa. Laita sinä. No laitoit jo. No niin, jes. Laittaa kunnon ninjarauot. Näin on. Kyllä. Totesi saadahan kaveris kiinni. Kaksi tärnistä juoksi näette, missä mä liikun, niin täällä on yksi ja vielä uutsi ajan. Mennäis tuolla sun autolla kuule. Kyllä, kyllä. Mun auto on niin kaukana. Kyllä, kyllä. Huomenta Henski. Niinku päälle. Onko kaikki kunnossa, että siellä vielä ammuskellaan? Tarviiko 7-3 apua? Joo, kyllä mä uskon, että tässä apua tarvitaan vielä. Jottaks täs... Niin se juoksee sinne alas. Oi vittu! Joo, joo. Avaas tuo ovi, niin... Herkele. Sain teisattua. No, jep, Atsku ei oikein tajunnu mitä mä tarkoitin vittu sillä. Joo, voit nousta sieltä, niin voidaan laittaa tämä. Nuo! Jos tota 5-3 käy nakkaamassa häneet, hoitaa tästä pois vai? Miten, että tarviiko tähän lisää partioita, että jätetäänkö vielä tämä tänne? Tuu ainakin kyytihin. Kyllä, kyllä. Mikä teillä on tilanne? Epäilty kiinni, pääsikö? No niin, hyvä. No niin, helvetin hyvä. Eli tota... Tää huutaa tää ninjaraudoista mulle vaan. Joo, niin huusi mullekin tuo. Vittu, mut tässä on jumala läässä. Eikös tää on vankilakeissi? Onhan nyt toki. Onhan. Hei, älkää lähtikö sen lautolla. Totta kai vankilla on. Kyllä, kyllä. Perkele, netti kaatu. Tuutko vielä, Janne, takaisin? Ai. Odotas, mä otan tosta. Kyllä mä jakki tässä. Kyllä mä jakki tässä ainakin juo. Tuonne vuoren päälle jo valmiiksi ottaa, niin juoksee sinne, mutta kääntyikin mä. Otitko sillä taseen pois? Joo, otti. Mä en oo tutkinut tuota kuule vielä ollenkaan. Voi vittu, no. Perkele, ootan. No se on raudous kuulen, ei mitään hätää. Hei, teit on muuta siellä täysautollinen. Mulla on niin isot odotaks lihakset, niin mä vedän nää rauat vittuja ja ammun. Pyytäkää lisää yksi auto vielä. Soitetaan Petteri appuihin. Pystyykös joku partiosta tulla kuule tänne hakemahan? No eipä jaa, voi. Me tarvittais tämmönen... Petteri apuhu. Hei, nyt on iso kysymys. No. Sulla on utsi selässä, mut sulla ei oo sää. No niin, se mulla on ollut se, mut se on kadonnut. Se on iso kysymys itellekin. Ah, se on joku lelu. Se on joku lelu vaan. Tai tommonen. Tuleeko Jussi pitkä striimi? Eiköhän? Kyllä mä luulen, että tulee. Sinä ajattelet, että minun on pienpistooli. Tuleeko minkin littiä? Tota noin niin...
Mä hyppään kuule Raimon kanssa. Kato, täällä on ase selässä. Herras, kuule se tulee mutta, noin, niin sillähän ei oo asetta taskussa. Mie voi itsensä aijaa. Miten me tehdään tänkaan niinku? Mä menen Raimon kyytihin. Laitaks me sen tonne autoon vaan? Laita. Kyllä, no, joo. Mä en pysty laittamaan, mun on pakko ottaa raudat pois. Eikö se mene tuohon toista? No joo. Jos joku on autossa jo, niin tiedäks, sä et voi laittaa. No laita tänne. Joo, no mä hyppään sinne tohon joo. Messää sinne kyytiin, niin mennään porukka. Joo. Kyllä ne saa, no, kyllä mä ne saa morit takas, kyllä mä annan. Koittakaa ymmärtää, että mä en kerkeä vittu joka sekunti niinku alttapäillä tohon noin chattiin sun muuta, kun tässä pitää vähän härpeittää. Kyllä mä annan niille sen takas kohta. No niin, oikein porukalla lähdetään viemään linnaa. Mä no perkele. Kipastaanko kaupan kautta? No eipä muuten kipasta. Oha vittu. Mitä vittua? No ai. Mitä vittu? Ai. What? Mitä vittua? Tota. Mitä helvettiä? Mitä vittua? Tää helvettiä se hyppäs. Hei vittu, ei kai tuo. No oi. Ei se nyt tuo, menetti taju vaan. Mä voin kokeilla tai jos tiedätkö annan vähän taputtelen poskille ja annan tota noin niin. Missä vähän se yksi harkkari nyt on? En mä tiedä. Ettei vaan tiedätkö tota vittu noin niin. Tuu. Tulli tai jotakin, en mä tiiä. En tiiä. Mihin sitä nyt oikein jäätte sen lauta? Parkkari hyppäs vittu kesken matkan kyydistä, me jatketaan tommosia hyppyreitä. Silmissä pimeeni ihan täysin. Onks se missä? Tullis. Voi vittu. Niinpä tietysti. Odotetaan tää äijä ulos ja elvytetään sen. Joo. Kun ei se nyt tohon mennyt, se on vaan kato varmaan säikähdyksestä ja hyvä iltaa toi. Pää johonkin kolahti, en tiedä. Mut kokeillaan se odotas, mä avaan tota ovea. Voi katse. Mitä vittua se ovi ei. Jos mä kokeillaan avaa sitä vielä tosta. Siis käviks se nyt pahastikin? Kävi. Kuski lähti yhtäkkiä pimeni silmissä. Oi vittu, mites me nyt tehdään? Ootas mä kokeilen. Mee vähän kauemmas. Joo. Mee statesille. Kyllä mä varmaan käy. Käytetään nyt. Mulla on nyt täällä hommia. Kokeilen tosta ikkunasta antaa vähän tota kylmäpussia. No niin.